Mua peljeteltiin kersana, jotta olisi muka vaihtunut laitoksella. Sellainen tietysti pistää ihmisen miettimään omaa identiteettiänsä, jopa vielä näin 40-vuotiaanakin. Nyt mä ajattelin kertoa teille, että mistä mä tiedän olevani pohjalainen, vaikka asunkin jonnekin Keski-Suomen risukossa. Tiedättekö sen tunteen, kun tietää tehneensä jonkun virheen tai mokan? Min en, mutta mä oonkin pohjalainen. Meiltä pohjalaiselta puuttuu se pieni klipu aivoista, joka tavallisille ihmisille kertoo, että nyt ollaan muuten väärässä. Meille ei olla. Meillä on vaan vähän erilaisia mielipiteitä. Siitä pidetään kiinni paitsi silloin, kun joku katsoo silmiin ja sanoo oikein reippahasti ja suoraan, jotta uskon nyt, jotta sinne ei tiedä yhtään mitään tästä talon rakentamisesta tai ydinfysiikasta. Nämä oli nyt esimerkkiä vaan. Sellaisen pikkuisen ehdottomuuden lisäksi pohjalaisen tunnistaa myös vähän hullusta ideoista. Mutta jostakin syystä pohjalaisen ideos on parhaimmillaan voimaa. Sillä voimalla saadaan luonto tottelemaan ja kansa tulemaan ja homma sujumaan. Mistä päästäänkin sisustusmakuhun. Pohjalaisen mielestä kullatut leijonat ovipielessä on nimittäin oikein hyvä idea. Jos sulla on prameimmat nahkasouvat, mitä Lähdesmäeltä tai Latvalan kaluliikkeestä saa, ei muuten ole maksettu mainos, niin taidot olla pohjalainen. Pohjalaiseen kotohon kuuluu tietty määrä kruusoota. Jos ei kiille tarpeeksi, voi aina ostaa kullanväristä spraymaalia Minimanista. Ei ole maksettu mainos muuten tämäkään. Niillä voi sitten vaikka maalata ne leijonat. Sitten on komiat. Jos olet työelämässä ja olet päätynyt huonelihaksi kokoukseen, niin voit kuluttaa aikaa yrittämällä arvuuttaa itseltäsi, jotta ootko pohjalainen. Mä annan vinkin. Sä oot sellainen, jos oot sinä, joka naputtelet pikkuusen hermostuneesti, kun joku ei-pohjalainen jaarittelu on loputtomalta tuntuvan ajan, niin kuin se olisi joku karaoke-tähti, joka on saanut mikrofonin koko illaksi kätehen. Sä oot sellainen, jos oot sinä, joka kysyt, jotta eikö jo mennä asiaan ja mitä tässä nyt sitten oikein päätettiin ja kuka tämä nyt tekee vai tehdäänkö yhdessä kökällä. Ja saattaa niitä olla muitakin tuntomerkkejä, joista tiedät olevasi pohjalainen. Sanotaan nyt vaikka, että sulla on pistävät silmät tai että siijonivirsien poljento on tuttu tai että luet aina vaan nilakkaa, vaikka et enää edes asu levikkialueella tai lähdet aina innolla pesäpallon puulaakin peliin, vaikka reiret revähtääs. Mutta yksi on varma. Siitä tiedät olevasi pohjalainen, kun ajat murronoikoosella ja näjet, kun peltolakeus leviää sun ympärilläsi. Ja taivas on korkealla ja siihen melkein pakahtuu, kun on niin kotonansa. Tämä virhe on teki Lindra, jolla ei ole kulta-asialeijonia ovipielessä.